Joo, eli hyvää huomenta taas. Hyvää huomenta vaan taas. Nyt lähtee koulupäivä numero 2 liikkeelle. Mennä yhtään mitä tuon takana. No siellä se. Siellä se. Joo. Joo, tosissaan koulupäivä numero 2 lähtee liikkeelle. Joo. Päivä numero 2. Tässä tämmönen ratkaisu tällä kertaa, niin ei tarvi ihmetellä. Kun ei tässä ole autoja ympärillä. Joo. Nyt on niinku jo tutummat kelit joulukuulle, et vettä sataa. Tää on se tutumpi vedessä. Joo. Voisitte turvaan jotakin laittaa. Joo. Päätöspäivään lähdetään vesisateen siivittämänä, että katsotaan nytten, mikä on niinku homman nimi, ja siellä laitetaan porkkiin peruuttamalla. Joo, kyllä. Mikä eilen tuli siellä verkkokaupassa käytöön, niin kuin mä vähän puhuinkin, niin Tokinan objektiivi tuli hommattu, laajakulma objektiivi, mikä se nyt sitten on. Ja sitten tuommoinen, mikä oli, kun nyt Rotolife vai mikä, niin kameraan kuvausvalo, apuvalo. Oli 400 €. Päädyin sitten siihen. Mä sen salaman ja sen valon välillä puntaroin, niin mä nyt päädyin ensin siihen valoon, että apuvalo on mun mielestä hyödyllisempi kuin salama. Mä en tiedä, se voi olla ehkä sitä nykyaikaa, että se suuntaus on siihen, että käytetään sitä apuvaloa. Mun mielestä se apuvalo on vaan niin paljon helpompi käyttää. Ja sitten tuli se Cheersoni CX20 hommattuu. Eli nyt on tulossa sitten se drone homma, kun mua pyydettiin tekemään niitä noista halpatroneista. Eli nyt on niinku sellainen halpatrone sitten testissä. Eli sehän on ihan semmonen, vissiin muistuttaa vähän niinku Phantomia tai muuta. Se on jo semmonen, että sillä niinku varmaan pystyy jo lentämään tuulella, niin kuin se pumpparitrone, niin sehän oli ihan katastrofi. Se 100 €. Sehän on oikeasti, että sehän nyt tuli testattu jo. Ja toi Styroxi-homma, niin mullahan ei aikaisemmin. Parrottihan on tunnettu noista, että se tekee noita Styroxista, niin vähän niinku se on niinku saman tyylinen kuin toi Silverlite, mutta se on niinku pinta-alaltaan paljon isompi, niin mutta mä en oikein siihen niinku luota, ja silleen, että se huomattiin kyllä, että kun on vähän tuulta, niin siinä tulee todella vaikeeta. Et kyllä se pitää olla tommonen muovinen se runko, että kumminkin, ja se perusperiaate, että siinä on ne. Se runko pysyy vähän niinku standardina, että se on niinku vähän niinku DJ-tyyliä, mutta se on nyt varmaan niinku sitä. Mä voisin veikata, että se on niinku Kiinan eliittiä pitäisi olla. Et siinähän on niinku, oliko se 300, on niinku ollut se hinta, mitä sitä on alun perin myyty 300, nyt se on pudonnut
250 ja sehän on poistuva malli. Sehän poistuu siitä Technic Magazinetin. Niin ensi keväänä kulma tulee. Keväänä kulma tulee tota niin uudet. Mallit, että ehkä siinä maalis-huhtikuussa niin voi alkaa niinku odottaa, että sieltä tulee uusia. Tulee niinku lähinnä autoja ja veneitä, että silleen. Se on hyvä, koska mähän nyt oon kolunnut periaatteessa tänä vuonna niin aika lailla kokonaan sen malliston, että sieltähän tuli ostettua. Olisiko se ollut peräti 6 venettä ainakin mä ostin sieltä. Yhden mä tilasin niillä verkkokaupasta. Sitä isoa alfaa ei saanut joisveitä, niin sitähän ei saanut suoraan sen liikkeestä. Se piti tilata netistä. No sitten 2 Nandaa, NRX10 ja se Beetle ja sitten Swordi mikä niin. Nää oli se autoarsenaali. Niin ja sitten oli niitä 2 niitä ihan pieniä veneitä, että se, nehän nyt oli vaan niinku. Kyllä mä sitä toista kokeilin, mutta siinä oli niin hiljainen se vauhti ja kontrolli oli tosi huono, että nehän on niinku ihan oikeesti hyllykoristeita. Mitä nekin maksaa 50. 4 ja 50. No valkoinen ja oliko se punainen toinen. Mutta joo, että se on nyt koluttu tältä vuodelta toi Technic Magazinetti sen osalta, että sieltä on kyllä ihan kaikki niinku semmoista mielenkiintoista on revitty pois, mitä sieltä vaan nyt oli mahdollista ostaa. Ne on ostettu ja sit kyösohaa ei tarvi enää miettiä, koska sitähän ei ole ollenkaan. Yleensä hobilinnaahan tulee mentyä sitten kun tota niin, on joku tommonen erikoisempi ja sitä täältä saa, niin ja tämmösen yhdet raksasi veneen. Veneen kävi se katamaraani niin M41 Whitebody, niin kävi sieltä hommaamassa. Ja toi raksas Spartani, niin senhän mä hommasin Kärkkäiseltä. Nämä on niinku periaatteessa saman hintaluokan veneitä, että se Spartanihan oli, se oli vielä special delivery paintingsillä. Sehän ei ollut se normaali punainen tai onko se toinen väri sininen, se on todella hieno väri. Siitä mä oon tosi tyytyväinen, että se semmoinen special paintingsillä. Joo, eli ne on nyt koluttu sitten, että tässä nyt on joulukuu on jo menty jo ensimmäinen viikko kohta. Sehän alkoi jo viikonlopusta se, että kohtaan on menty ensimmäinen viikko. Että. Mutta siellä tulee kyllä Kärkkäiselle tulee yksi reissu vielä. Että siitä sitten vähän katsellaan, että sieltä tulee varmaan joku auto se lähinnä on. Että mä en niinku noita Rone-hommat ja tommoset lennokkihommat. Tuo lennokkihommaa mä en kyllä lähde, koska se on niin vaikeeta. Se näkyy jo siinä Multiplex Sarkin videossa silloin. Mä sitten viikonpäivät hinkkasin ja yritin saada niinku jotain järkeä siihen lentämiseen. Mä kävin siellä Itä-Salmessa. Sen lennätyspaikalla kävin sitä viikon sahaamassa, mutta se ei oikein ikinä lähtenyt käyntiin. Mä oon niillä pienemmillä kyllä lentänyt joo ja niitä pystyy jotenkin pitämään aisoissa. Että, mutta kyllä se niinku toi drone-hommakin, niin niitä nyt alkaa olemaan. Nyt kun toi Cheersoni tuli tohon, niin sitten on Parrotin se Thermaali DJI Mavic Pro. Sitten on Junekin Typhooni RealSense-malli.
Sitten on Juneekin Tornado H920 normi ja 920 plussa löytyy. Et kyllä siinä on niinku ne kopterit alkaa olemaan kyllä, että mä en niinku... Seuraava kopteri on sitten joku kalliimpi, että mä en niinku noita enää. Se on niinku siinä melkein. Sitten pitää oikeasti löytyä semmonen todella hyvä. Et mä en noita leluja enää mielellään noita Kiinan kautta, niin niitä alkaa olla niin paljon mulla, että mä en niin pysty... Mulla on tilat on niin rajalliset, että mä en pysty pitämään niitä oikein yllössä, että... Loppuu tilat kesken ja tossa, nyt mulla on tuossa työn puolesta, niin töitten takia, niin mähän joudun käyttämään koko ajan kolmeen periaatteessa. Mavic Proota, Juneekin Typhoonia ja sitten Parvotin Thermaliin, niin niitä mä edun aktiivikäytössä käyttämään. 920 vielä, kun mä sen hommasin, niin siitähän mun täytyisi tehdä vielä video yrittää vääntää vielä tällä viikolla ja sitten sitä Searsoni. Se mun pitäisi avata kanssa, että mä nyt yritän tehdä sitä torstai-perjantai-akselilla ja mä yritän tehdä ne videot pois. Sen esittelyhomma. Mulla on niin paljon nyt tätä hommaa. Noista kamerahommista, niin niistäkin mä voin tehdä tosta pienen esittelyn tosta objektiivihommasta ja tosta valosta. Musta tuntuu, että kovin useille niin kuin henkilölle toi kuvausvalo, niin se on ihan pimennossa. Että melkein aina se salama on ollut niin kuin se yleinen. Mut mä en nyt hommannut sitä, koska se olisi ollut 650 se salama. Ja sit toinen ongelma siinä oli se, että siinä olisi kestänyt se vissiin. Se olisi ollut 6-7 arkipäivää olisi kestänyt sen tulo. Ja nyt kun mulla on toi valokuvauskurssi päällä, niin mähän tarvin niinku heti tohon Se oli semmonen, että mähän tarvin niinku heti. Ja sitten toi objektiivihomma, kun mulla ei ollut se pänkkäri ja se tele. Ja siinä oli 2 ääripäätä, niin mä tarvisin tohon Tokinan tohon. Ja mä sain sen. Onko se nyt 11-20 milliä se objektiivi, että se niinku tuli. Sehän on varmaan semmonen juttu tuo objektiivihomma, että sitähän mä tuon nyt talven aikana sitten varmasti kasvattamaan, että mä hommaan niitä, mä vähän katon niitä, että mitä niitä on ja sitten pyritään ostamaan noita laadukkaita, koska niissä on ne aukot se pitäisi melkein sitä 28 olla, että saa sen suuren aukon. Saa enemmän valoa läpi, koska mitä pienempi aukko siinä objektiivissa, niin sen enemmän se tarvii sitä valoa tukeakseen. Että pimeällä kuvattaessa talvikaudellakin, jos kuvataan tämmöisillä ilman, niin kyllä se pitää olla se 28 aukolla. Mutta tosin mähän nyt hommasin ton apukuvausvalon, että sitä varten, että... Mutta mä en niinku kovin... Se suosio niihin pienellä kuvausaukolla oleviin objektiiveihin, niin mä en sitä niitten henkilökohtaisesti, niin mä en oikein... Että mullahan nyt pitää, no mulla on nyt varmaan niinku mulla on 3, mulla on se tele, mutta mä tarvin tohon kamerareppuun, niin mä tarvin vielä 3-4 objektiiviä, että mulla on niinku semmonen, että mä voin niinku suorittaa sitä valokuvausta ja videokuvausta sillä tasolla, mitä mä niinku haluankin tehdä sitä, että sehän ei oo ihan yksinkertaista toi homma. Nyt mun täytyy lähteä kattoo tohon. Kello on 7 aamulla, niin mun täytyy lähteä katsomaan tuohon Tokinan kuvausvaloon. Niin mun täytyy lähteä katsomaan siihen akkupattereita. Mullahan on siihen verkkovirtaa. Siihen pitäisi ilmeisesti hommata toi. Se
no mikä powerbank vai mikä se sellainen niinku opettaja suosittelikin tuolla. Semmonen pitäisi hommata siihen. No mä nyt lähden kattoo niitä akkupattereita aikana, koska mä nyt en ole varma minkälainen pää siinä powerbankista on. Mä voin kattoo tuolta tuosta, että on oikea pää. Ei se varma. Mutta joo. Nyt mennään Kaaren Prismaan, mennään taas tekemään löytöjä ennen kuin koulu alkaa. Täällä ei kyllä paljon pitäisi tähän aikaan porukkaa. Kello on 7. Jos alkaa aika hiljaista. Joo. Onkaa taas höpöttää tää radio. Toivottavasti tästä ei tule mitään konflikteja, kun tässä saattaa olla joulunus. Joo. Siivojakin on täällä. Katsotaas nyt. Joo, päästään katsoa tuonne tuota verta tilannetta. Niin. Otetaan nyt. Löytyykö sieltä sitä powerbankia? Tuolta on tippunut maito täällä. Onko se tyhjä? Onko se juotu? Mä veikkaan, että se on juotu. Mutta joo, nyt lähdetään tuota Mikkelästä. Akkupattereita, kuusi batteria siihen menee siihen. Kuusi batteria menee siihen valoon. Mä ajattelin, kun sen ottaa esille tuo. Pitäisi tuonne kytkeä autossa ne batterit. Ja sitten tuo parkkipaikan löytäminen voi olla ongelma. Elämä löysi sen niin hienosti. Toivottavasti mä saan samaan paikkaan auto. Senkin takia sää pitää olla ajoissa. Tietysti julkisella voisi mennä, mutta mä en oikein. Tästä on aina niin kauan, kun menee noin julkisella. Sitten ihmispaljous, niin ei oikein kiinnosti. Joo. Voisi katsoa tänne osastolle. Tästä ei luon. Tässä on melkein tuonne akkupatteriksi. Osastolle suoraan. Joo. Mutta mä päättelen tämän videon täältä.